Joulukalenteri uuden elämän alkuun. 6. luukku. Hei Maria, tänään minulla on sinulle vain yksi kysymys, mutta tämä on sitäkin tärkeämpi. Kenen elämää sinä elät? Luit oikein. Kenen elämää sinä elät? Jokaisella on lapsuus ja ystävät ja koulu ja sukulaiset, jotka ovat meitä kasvattaneet. Ainoa mitä ei ole tapahtunut on se, että oletko sinä ollut mukana siinä sanomassa, miltä sinusta tuntuu, mitä sinä haluat. Oletko ollut päättämässä omasta elämästä vai onko sinua vaan kuljetettu paikasta toiseen, tapahtumasta toiseen ja vaan sanottu, mitä pitää kulloinkin tehdä? Kuinka paljon olet itse voinut vaikuttaa omaan elämään? Kuinka usein olet päässyt sanomaan, mitä sinä haluat ja kuinka usein olet päässyt oikeasti toteuttamaan oman itsesi tahtoa? Mieti nyt kaikkia niitä ihmisiä, joiden kanssa olette viettänyt omaa elämääsi, kaikkia tapahtumia ja tilanteita. Kaikkia niitä opetuksia, joita olet saanut elämäsi aikana, ja kuinka monta niistä on sinun omia päätöksiä, vai onko mielessä sekava ajatusvirta ja opetuksia, miten pitää tehdä ja toimia, ja jopa miten ajatella? Ota paperia ja pura oma elämäsi tätä näkökulmaa miettiä, ja lopulta vastaa kysymykseen. Kenen elämää oikeasti elät? Kenen vaikutteita olette ottanut, kenen ajatusmalleja ja seuraat, ja miten oma ajatusmaailma on muovautunut kaikkeen tähän nojaten? Marian miettimä mieli oli ihan sekava. Kuinka paljon pitää miettiä ja yhteen kysymykseen vastaaminen olikin muuttunut moneen eri kysymykseen vastaamiseksi. Tästä ei tulisi helppoa, mutta sitä kiinnostavampaa, koska Maria tiesi, että kyse oli hänen omasta elämästä ja juuri sitä hän halusi muuttaa paremmaksi. Nimenomaan omaa elämää, ei sitä elämää, joka oli tämän kysymyksen myötä mahdollisesti jonkun muun. Ole mukana ja huomenna saatte avata 7. luukun. Silloin saat tietää, mikä Maria odottaa seuraavaksi. Mutta nyt muista tykätä ja tilata, näin varmistat saavasi kaikki joulukalenterin luukut avattavaksi. Nähdään huomenna!